Minä olen Satu Ope ja tämä meidän luokka on nimeltään keskipolku. Eli nyt te olette polkuluokissa. Ja meidän luokka, kun se on keskipolku, niin meillä on oppilaita tokaluokalla, kolmannella luokalla, neljännellä luokalla, viidennellä luokalla ja kuudennella luokalla. Ja kertokaa, ketä te olette. Mä oon Haimu. Ja kerros, meidän luokalla sä oot? Kaksi. Ei toka kakkosella vaan? Mä oon viisi. Neljä. Neljännellä. Sitten? No, Nadella on kutosella. No niin, ja meidän vitoset on tuolla, niin meillä on tämmöisiä pienempiä tiloja tuolla, niin ne harjoittelee samaa hommaa, niin siellä on Miko ja Jenni tekemässä sitten, voitte siitä kurkata ikkunalle. Täällä ikkunan ovet. Ne on vitosluokalla. Ja omella hommissa niin kuin tekin välillä. Me harjoitellaan kymmensormijärjestelmää.